Moikka Kalle. Morjesta. Sä oot vuosien saatossa mättänyt hirveän määrän maaleja ykkösessä ja voittanut maalikuninkuuksia et cetera, mutta Veikkausliigassa sua on nähty viimeksi vuonna 2016 FC Lahden paidassa. Mistä johtuu, että sua on nähty Veikkausliigassa? Eikö Veikkausliiga ole kiinnostanut? On kiinnostanut totta kai. Mä en ole vaan saanut mahdollisuutta. Luultavasti mua ei pidetty riittävän hyvänä pelaajana sitten, niin sen takia mä en siellä pelannut sen jälkeen. Ahaa, eli näin jyrkästi ajattelet? No, onhan siihen aina joku syynsä, minkä takia ei pelaa jossain paremmassa sarjassa kuin missä on pelannut. Ja en mä ikinä kieltäytynyt vaihtoehdosta pelata Veikkausliigassa. Että näin mä oon sen itse tulkinnut, että ei ole vaan riittänyt. Joo. Miten Veikkausliigan pelaaminen on muuttunut viime vuosina, vai onko se sun silmissä muuttunut? Vaikea sanoa, koska tosiaan ei ole itse nyt muutaman vuoteen pelannut, mutta musta tuntuu, että nämä etenkin parhaat joukkueet, niin että ne on vaan entistä parempia. Mun mielestä pääsee Eurooppa-peleihin ja näin, mutta paha sanoa, miten se on niin kuin kokonaisuudeltaan muuttunut mitenkään. En osaa kunnolla vastata siihen. Joo. Miten sä arvioit Vepsun mahdollisuuksia alkavalla kaudella? Kyllä mä uskon, että meillä on mahdollisuudet. Ei meitä varmasti kukaan odota, että me mestaruudesta pelataan tai mitään, mutta kyllä mä uskon, että pystytään niin kuin pitämään sarjapaikka ja niin kuin näyttää, että me kuulutaan tuohon sarjaan. Joo. Mitkä on ne semmoiset pelilliset elementit tai tämmöiset peliosa-alueet, tai mikä siinä on semmoista, mikä saa sut niin vakuuttuneeksi siitä, että te säilytätte sarjapaikan? No totta kai mä uskon aina meihin. Varmaan se, että viime kauden lopussa meillä löydettiin tapa, miten aletaan pelaamaan. Se on toiminut hyvin ja siitä on mun mielestä hyvä pohja lähteä kehittämään. Mun mielestä meillä on riittävän hyviä pelaajia, riittävän valmennus, että me tältä voidaan onnistua ensi kaudella. Joo. Onko päävalmentajan nuorella tuonut jotakin uutta pelaamiseen nyt, kun on Veikkausliiga kysymyksessä? No ei välttämättä mitään niinku uutta niinku radikaalia muutosta. Totta kai pyritään kehittämään kaikkia asioita, kaikkia osa-alueita meidän pelissä. Joo. Miten sä oot kehittänyt omaa peliäsi vuosien saatossa? Sä oot nyt reilu 30. Ja miten oma pelaaminen on muuttunut tässä vuosien varrella? No ainakin mä itse koen, että mä oon pystynyt vähän monipuolistaan pelaamistani. Etten pelkästään, jos kärjitä, tietysti vähän kärjistetään, mutta jos nuorempana kyttäisi boksissa ja tökki palloja maaliin, niin musta tuntuu, että ainakin puolustuspelaamissa mä oon selkeästi parempi ja ehkä pystyn osallistumaan muutenkin peliin vähän enemmän kuin joskus aikaisemmin. Eli työskentelet laajemmalla säteellä? No en siitä osaa sanoa, mutta että useammassa pelin vaiheessa pystyy ehkä auttamaan joukkuetta. Joo. Minkälaiseen kauteen Kalle Multanen on tyytyväinen? Montako maalia pitää esimerkiksi syntyä ensi kaudella, vai miten sä määrität onnistuneen kauden? No ensinnäkin se, että me päästään meidän joukkueen tavoitteisiin. Se on se ensimmäinen tärkeä juttu, että säilytään sarjapaikka. Ja totta kai mä haluan, että mä oon sit isossa roolissa siinä niin kuin auttamassa meitä, että mä pelaan paljon. Ja silloin mun pitää tehdä paljon maalejakin, että mä saan pelata. Joo. Monta kun maalia pitää syntyä, että on tyytyväinen? No se paha sanoa, mutta kyllä nyt jos saa paljon pelata ja oot avauksessa koko ajan hyökkäänyt, kyllä nyt lähellä 10 pitää silloin olla. Kiitoksia. Kiitos.